elokuva-ilmaisua yhdessä minuutissa. Tarvitaan alkuteksti, myös lopputeksti. Kunnon hahmo viihdyttää meitä missä tahansa genressä. Mieti myös, miten tarinasi toimii, millainen on draaman kaari. Hyvä kuvauspaikka säästää sinut lavastukselta. Missä on kamera, mikä on kuvakulma, mikä on kuvakoko? Miten kamera liikkuu ja minne? Kun on kuvattu, on vuorossa leikkaus ja musiikin lisäys. Tarvitset myös ääntä. Käteen ja lähdetään elokuvan ihmeelliseen taikamaailmaan.